Joo, SCC on nyt matkalla Giglin Marliniin. MC Tippo tee siellä käsittääkseni hostina. Meitsit käy vähän lämmittelemässä yleisöä. Meillä on tänään mukana, meillä on Joni Koiks Koikkalainen, Riski Hiski Hämäläinen, Meikäläinen ja sitten ollaan nostettu farmista uusi äijä. Kohta ollaan menossa keikalle. 5 minuutin päästä. Tässä vähän lämmitellään. Me ajattelin esiintyä ilman paitaa. Niin kuin 2 minuuttia ennen lavalle menoo, paita pois, öljyt päälle ja sen jälkeen voidaan mennä lavalle. Hunksit varokaa, SCC on seuraava hunks. Hyvä meininki, kohta mennään lavalle. Vähän jännittää, mutta se on aivan väliin tällaista. Jossain ohjelmassa, en tiedä onko ollut Summerissa tai vastaavassa breikannut jotain jannuja. Silloin me ei katsoa, että ei kukaan äijä mitään tanssia breikkaa. Mutta sitten näki näin lehtileikkeitä Etelä-Saimaassa ja sitten kävi sellainen, että meni sinne tunnille. Siellähän me poikasin Jyrin näin siellä breikkailemassa. On siinä vaiheessa mä olin vaan wow, että tää onkin siistiä. Kyllä sitä muistaa sen eka kerran, kun raivossa aikeli omasta huoneesta matot ja kaikki lattialta ja yritti kokeilla pyöriä päälle, niin jumalauta, silloin oltiin vaahtosammuttimeen kokoon. Tirillä flavor. Onko näin semmonen pieni Tirillä flavor? Kyllä me ei ehkä sanoa, että Tirillä on tuonut meille semmoista pientä ehkä kovuutta noihin liikkeisiin. Vois ehkä luulla vähän semmoista. Kyllä sen elinympäristö vaikuttaa tanssia, se on ihan selvä. Paikallisessa diskossa itse asiassa näin ton Hämäläisen Hiski ja se taisi sanoa mulle jotain sellaista, että hei sillä on aika vähän toprokin, tuut se joskus meidän reeneihin ja meitä oli, olisikohan meitä ollut niinku semmoista 7-8 jätkää, ketkä siellä niinku yliopistolla kävi reenailemassa käytävillä. Sitten järkkäri aina tuli sanomaan, että mitäs nämä kengenjäljet on. Siellä sitten laitettiin semmonen yliopiston kerho pystyy. Oli aluksi nimiehdotuksia, kaikki jotain flow, jotain tosi siistejä ja cooleja. Ja taisi olla Maratti, joka oli vaan silleen Street Culture Club, but Russia Baba. Sitten me oltiin vaan, aah, toi on hyvä nimi, toi me otetaan. Right now we are at our b-boy spot. It's called Boombox, hip-hop association of Brescia City, Italy. Today it's Thursday, so it's our local jam. Tässä nyt ollaan oltu ilta täällä Urakunnin klubilla ja siis reenattu. Ja hito hyvä meininki, tosi mukavaa porukkaa. Ja se on vähän erilaista, nää treenaa täällä tosi kovaa. Niin kuin joka päivä niin kuin porukka just kokoontuu kans tänne. Ja tosi kovia varsinkin heittää popereita. Tää on mielestäni tosi siisti mesto silleen, kun ajattelee, että missään päin Suomessa ei ole tällaista paikkaa. Et ootan innoa sit noit jameen, mitkä on tossa pari päivä päästä. Kyllä me varmaan menen battleämään. Jos se on 3-3, niin sit pitää nyt kattoo ketä meistä
ketkä uhrautuu minun pariksi lähtemään. Mitään mistään. Työt ees tiiä, mitä meikä sano, ei mitään. Ette voi tietää, mitä meikä heittää. Samalla tavalla meikä lakanalla teidät peittää. Floorboards Italy! Floorboards Italy! Floorboards Italy! Se miten me aloitin breikkaamaan, se fiilis lähti ihan siitä, kun oli Pöksönlähe leiridisko. Pyörittiin varmaan 2 tuntia putki, me heitin vaan arabialaisin sieltä tätä näin. Sitten tuli jotkut öyhkärit, 3 äijää. Tuli sanomaan, että tuo saa breikki tästä. Me osataan me breikki. Sinne rupesi heittää helikopteri siinä. Sitten pyörittiin jalkaa siitä tolleen noin. Mä olin, joo, onks tuo breikki? No, tää on breikki, työttä saa breikittää. Minulla ainakin iski siitä sellainen. Alkaa tää touhu. Me muistan ihan täysin, että Pöksälähen juttu, mutta minulla oli taas se, että minulla ei kiinnostanut ne 3 jätkää yhtään. Minulla oli ihan sama, mitä ne teki. Ne muistan, että minulla oli 2 liikettä. Me tein tätä myös. Me iski se tytö. Se oli se juttu, mistä lähti. Minä huomasin, että hei, tää toimii. Joo, se tanssiminen on ollut oikeastaan, se ei ole ikinä lähtenyt, vaikka me ei enää sille ihan niinku reenaakaan, niin emme sitä ikinä voi lopettaa. No, tässä on tullut äärästetty skeittaa, että se noukkaa sitten vähän BMX-sälyyn. Ja... Tuolle Lauritsella visaa tunne vähän me mentiin. Koikkalaisen Joni sit siellä oli meitä opettamassa ja me aloitin breikkaamaan, koska mielestäni tää on ennen siisti laji, törkeen näyttävä. Tää on ollut vaan mitä haasteellisempaa sitä mieleisempää jo teki. Jaa. Paniikkia, komppimista jo teki. Sekoilla. En tiedä. No pääsee pitää kavereittakaan hauskaa. Tekee sitä, mistä tykkää. Selitähän meille, mitä tapahtuu. Okei. Muutama injuredi tullut tässä päivien aikana. Tässä on yksi mustelma tossa noin. Sitten on palovammoja tuolla. Varmaan sen läsnä on varmaan muutama. Tää varmas on helvetin kippeä, tää varmas. Ja sitten kun vertaa sitä tähän toiseen, on tämäkin kyllä kippeä, tässäkin tämmönen pallero. Ja samoin muuta tämä iso varmasti on turvan näköinen. Sitten ei saa laitettua jalkaa enää suoraksi. Tai näitä ei voi laittaa suoraksi. Tässä on niinku, jos toisen pystyy laittaa tälleen, niin toisen pystyy laittaa tälleen. Ne on nyt tullut vähän preikätys tossa. Mut siis nää on niinku crasheja tullut. Myönnetään aika paljon. Kuuluu lajia. Mut ne kuuluu joo nimenomaan. Ei pysty oppimaan liikettä, jos se crasheja nyt tarpeeksi. Heräsin niinku tavallaan tuntia ennen kuin herätyskello soi. Ja minä venailin, että jätkät herää, kun minun sydän rupesi vaan tykyttää ihan hullua vauhtia. Ja jos speksailin sitä, että kaikista pahin asia, mitä kannattaa aina välttää, on miettiä jotain breikkiä ennen nukkumaan mennä, että se saa niinku, silloin rupeaa sydän pamppailla, että se on pakko mennä niinku allakin selitti seinit, en vaan kokeile jotain, että mitenköhän tämä menee. Yleensä minä rupesin speksaamaan jotain liikettä hirveästi, minä speksaan sitä liikettä. Sitten niin käy miettimään, että miten se liike toimisi. Jos se saa battles, jos mietin, että hei, sitten jos on oppisi silleen sen e-tracks tekemään, sitten niin olisi salaa hiljaa, ei kertoisi kenellekään, treenaalisi vähän sitä liikettä. Ja sitten sen jälkeen, just jossain mahdollisimman kriittisessä paikassa, jossain battlessa, niin sitten heittää sen ja sitten olisi vaan sellainen, eikä osaa. Eli minun nimi on Elmeri Turunen. Musiikkinimellä Antti. Ja
mietin, mitä pitäisi sanoa. 99 kessa oli skeittyhen Lappeenrannassa ja saman päivän me kävi Serkun kanssa ostamassa Nassi Itvospritten levyn ja sit se oli vähän niinku siinä. Meikä alkoi kirjoittaa musiikkia varmaan 15-vuotiaan ja biittejä sit siinä 18-vuotiaan about. Aloin tekemään ihan pelkästään sen takia, kun meikä ei saanut mistään oikein biittejä. Street Culture Clubiin meikä lähti mukaan itse asiassa ton poikasen Jyri kautta. Se lähti vähän niinku siitä on varmaan joku 5 vuotta aikaa. No viimeisimpiä projekteja oli se Suomi-Breakin historialeffa. Se meni suhteellisen kivuttomasti ja kivuliasta samaan aikaan. Ja kyllä sit tuli helvetin hyvää. Sitä on niin helvetin hauskaa kuunnella ja vaan fanittaa, mutta sit se tekeminen on niinku vielä hauskempaa, mutta samaan aikaan semmoinen hillus niinku stressaavaa väliin. Mut on se nyt se vain niinku aika paras juttu kuitenkin. Ei niinku, et olisi varmaan hyppännyt silloin tällaas, jos ei tekisi sitä. Vaikea kuvailla sellainen, mitä omassa päässä joku asia merkitsee niin kuin tarkalleen, mutta kyllä se on niin... Miten sanois? Semmoinen kantava voima vähän klisseisesti. Minulla oli varmaan joskus telkkarista tullut joku breikki, mä taisin löysi joku näitä promo-tyyppejä. Ne oli heittämässä jotain keikkaa jossain ulkomailla, oli jossain kissoissa, niin sitten meidän äiti vaan hiihkäsi, että tää tulee tälle tanssiin. Mie en oo silleen ihan varma, että missä me näistä ehkä kerran. Silloin kun me aloitin breikin, niin mie muistan vaan, että se olisi varmaan tosi siisti juttu aloittaa, kun siinä on kaikki hienoja temppuja. Minulle breikki on nykyään niinku aika tärkeä, kun sitä on kuitenkin monta vuotta tullut ja harrastettu. Ja niinku minulle se on aika tärkeä osa minun elämää, että pääsee niinku vaikka vähintään kerran viikossa breikkaan ja treenaamaan. Tuntuu tosi hyvältä. Minäkin harjoittelen sen 3 kertaa viikkoa ja se on tosi tärkeä juttu. Ja sitten netisti tulee katsottua kaikki videoita ja tällaista. Et kyllä se on aika useastain mielessä. Breikkaa, niin jos on vaikka mieltä painaa tai jotain surruja ja sitten pääsee tanssiin, niin sitten kaikki unohtuu ja pääsee siihen sellaiseen niin kuin flow-tilaan varmaan se on. Ne unohtuu kaikki ja sitten tulee vaan tosi hyvä fiilis. Jep, sellaista se on. Nyt tultiin tähän Desään ja ollaan menossa tonne jamoihin. Tänään ne Floor Warsitkin, eli 3 vastaan 3. Varmaan ihan huikeet setti, mitä nyt tuolla Boomboxissa nähnyt. Jengi heittelee niinku ihan jäätäviä 2 tonnisia eye-trackseja. Siis kaikkea just mitään semmoista, mitä niinku normaalisti katsotaan jossain netissä. Kyllä tää on nyt varmaan väkisin joka kehittynyt, mutta ollut aika sille kerännyt pelyä vaan tuolla lähinnä. Että ei uskaltanut oikein niin paljon mennä noihin rinkeihin, mutta olisi kyllä ihan törkeä hyvä, jos nyt vaan uskaltaisi mennä, mutta se jää nähtäväksi. I'm here to judge Floor Wars today, the Italian qualifier. So cyphers, I mean like where you can just jam. You take turns to go in, you watch each other, you do your thing, but there's no judges. So you're free to do what you want. Like I can go in there, jump on my face and no one will ever know. I have the freedom to, this is the cypher. Like you can go in there, do the best round in the world, and no one will ever see it, but that's what it's about. Oh!
olin tässä nyt Battles 3v3. Aika jees fiilikset, jännit aika kovasti. Jalat ihan lukas kaikkea tossa noin. Niin ihan hyvin meni, olis kyllä itseasiassa jäänyt kaipaamaan, että olis saanut toisen runin tossa noin. Kannatti ehdottomasti lähteä. Tai minun mielestä esimerkiksi niin Allan on ollut tärkeä hyvä näissä jameissa. Nykyään niin näkee Allanin niin semmosen vähän varmemman älin. Tästä on ihan hyvä lähteä jatkaa. Ihan jeestepastelua tuli tehty. Kerki saa ylpeänä kantaa. Bam! Seuraavaksi vaan lähdetään haastamaan itseäsi vähän kovempia trikkejä. Välillä siis saattaa tulla silleen vaan, että ei vitsi, että mie en osaa mitään ja noin. Tai joku pikku skidi tulee sille heittää jotain ihan hullua. Sitten vaan pitää miettiä silleen, että onko sille mitään väliä sillä battlella oikein. Onko tää niin joku elämä ja kuolema asia. Se vastustaja ei luulisi suutu siitä, että se voittisi, jos sä hävisit. Ja jos sä näytät kaikkes, jos sä annat kaikkes sinne lattialle, niin ei kukaan katsojista ole silleen, että pitääkö mä katsoa tätä vaan. Vaan niin jos sä näytät kaikkes, mitä sä osaat ja niin laitat siihen energiaa sen lattialle, niin se tulee myös sieltä takaisin. Pippi pooppi. Itelle tietysti lähtenyt se tanssi sieltä niinku kans äidin maidosta, kun äiti opettanut yli 30 vuotta tanssia, niin se tanssiminen ei ollut ikinä, mutta se esiintyminen on ollut vähän semmoinen pienenä, että ei uskaltanut mennä siihen esille. Että tanssit on enemmän minun elämää ihan niinku suoraan sanottu tää itsevarmuutta. Tätä kautta, kun sitä on vähän oppinut asioita, mitä muut ei osaa ja pysty olemaan semmoinen niinku jossain asiassa niinku erilainen ja parempi kuin muut, niin se on tuonut sitä itseluottamusta, että tätähän voidaan näyttää ja sitten jengi on digannut, niin se on niinku kasvattanut esiintyjänä ja ihmisenä. Ja ihan sama, jos vähän kömmähtää, niin sitten niinku pystyy jatkamaan siitä. Pystyy olemaan niinku ihmisten eessä niinku oma itsensä, pystyy tanssimisella tuoda se oma itsensä siihen esille ja se on tullut persoonallisuutta meihin. Ja joku on sanonutkin, että breikkaus on mun elämän tapa, niin kyllä se pitää ihan paikkansa. Ihan sairaan hienoa, että SCC on perustettu ja nyt nähdään vaivaa vielä siihen, ettei koko ajan paranneta tätä touhua. SCC kautta saa just tietää, että missä on jotain reenejä. Voin sanoa, että aika moni niin Lappeenrannassa tietää, mikä breakdance yleensä on. Minun mielestä ennen sitä niin ei kovin moni tiennyt. Et enää tämä ei ole semmoinen, että meillä pitää olla lököhousut ja mitkä nämä skeittikengät. Ja niin, me tunnistaa breakereiksi. Siinä voit olla ihan normia. Nimenomaan, normia ja oma itsesi. Nyt se on levinnyt niin tavallaan käsi, että breakia opetetaan nyt vähän joka paikassa. Ja siitä se sitten kuitenkin kasvoi ja nyt jo meitä on jäseniäkin jo niin paljon. Ja harrastajia. Ja sit tosiaan näitä tapahtumia on tullut Lappeenrantaan ja täältä tullaan kovaa rytinää. Koko ajan jengi kehittyy, meillä on kovia junnuja. Ja pari vuotta, tai me on ainakin breikannut ja nää sankarit silloin pisti sinne tunneille ja en oo katunut yhtään vielä. Tuo on hauska. Uusi kavereita on tullut aika törkeästi ja niin, itse luottamus on kasvanut aika suuresti tässä. Itsellä ainakin. Joo, kyllä se on aika sama juttu. Enitähän siinä on se porukka ja fiilis, mikä siinä tekee sen Street Culture Clubiin. Tehdäänkö tästä tämmönen kunnon siirappihaasta? Mä oon niin onnellinen. SCC tulevaisuudessa ehkä voisin toivoa, että saataisiin ainakin nämä omat breikkitilat, että päästäisiin nyt kunnolla sitten treenaamaan aina kun haluaa. Ja kyllä minä sanoisin, jos ihmisiä kiinnostaisi, niin kyllä sitä ainakin kannattaa tulla katsomaan ja kokeilemaan. Uudet aina otetaan ilomielin vastaan ja opettaa kikka jos toinenkin, niin kyllä ne sitten siitä vauhtiin pääsee. Tarvii niin paljon fyysistä voimaa ja tekniikkaa ja tämmöistä, että se ei heti synny sieltä. Se tanssi, että se pitää olla pitkäjänteistä työtä tämä breikkaaminen, että tämä ei tule hetkessä. Me pystyn jopa näkemään se niin kauaksi, kun me on pikkupappa. Me tuun niihin jameihin ja siellä on meidän junnut on kasvanut aikuiset, niillä on omia junnuja. Siellä on iso kööri, totta kai hienot isot tilat.
missä olisi sitten niinku kaikki neljä elementtiä yhdessä. Se olisi, niinku, se olisi ehkä se ehkä unelma siinä, että olisi semmoinen mahdollisuus vielä joskus. Suuntaan joku ylöspäin.